Uusi Passat on vuoden auto Suomessa. Ja nyt myös vuoden auto Euroopassa. Tule ja koeaja Uusi Passat. Moninkertainen voittaja. Volkswagen. Das Auto. Ylivieskan jääkarhujen maalivahti Tuomas Ring, sinä pelaat, oliko toinen vai kolmas kausi Ylivieskan jääkarhuissa. Mikä on Tuomaksen tie jääkiekon saralla Ylivieskan jääkarhuihin? No sehän lähti silloin, oliko se nyt 2005 jääkarhuista ja sieltä siirryi sitten Haaperin Kiiloihin ja Kiiloista sitten Kajaaniin ja Kajaanissa sitten niin meni silleen, että Intin kävin siellä ja samalla jääkiekkoa ja sitten soittelin vähän niin kuin tänne päin Palon Pekalle ja Mattilan Kyöstille, että olisiko täällä paikkaa. Ja paikka oli silloin A-junnoissa vielä, että ei ihan edustukseen riittänyt. Ja nyt sitten edustuksessa, toinen kausi edustuksessa ja kolmas kausi niin kuin YJK:ssa. Mitä tykkäät kakkosdivarista? No kyllä se tällä hetkellä mun taso on, että ei vielä rahkeet riitä ylemmäksi, mutta tähtä jo ihtelee koko ajan ylöspäin ja kahtoo tässä nyt pari vuoden sisällä, että jos vaikka tuonne johonkin kovempiin sarjoihin pääsisi. Oletko alusta asti pelannut maalivahtina vai oletko ollut kenttäpelaajana? Kyllä se lähti silloin ihan maalivahista, että silloin kun tuli YJK, niin Seppälä Hannu sanoi, että eiköhän susta tehdä maalivahti, että en sitten tiedä mikä siinä oli se homman nimi. Etkä ole päätöstä katunut. Mikä siinä viehättää? No kyllähän se on noiden pelaajien niin semmoinen nolaaminen, että se mahtava kuti lähtee ja saa ottaa niin sanotusti ne marjat pois, niin sehän se hieno homma on. Että kyllä se ehkä semmoinen, haluaa ottaa semmoista roolia välillä joukkueessa, niin se on ehkä se iso asia mulle. No sitten puhutaan tästä nollapelistä. Onko se maalivahdin unelma? No ainahan se, että lähdetään pelaamaan sitä nollapeliä. Eiköhän ne unohu aina sitten, kun se peli on pelattu, niin jatketaan sitten eteenpäin aina siitä. No, oletko omasta mielestä tyytyväinen kuluneeseen kauteen? Raahekiekko tulee tulevana lauantaina Ylivieskaan. Miltä Raahekiekko näyttää ja oma kantasi siihen ja tietenkin lopputulos? No Raahekiekkohan on, no ne on toki nyt pelannut vähän heikosti, mutta tiedetään, että se tulee taitava joukkue ja hyviä nuoria äijäkin siellä on ja kovasti varmasti tulee päälle, kun niillä ei niitä pisteitä ole kumiskaan niin hirveästi niin nälkäinen joukkue. Mutta jos lopputulokseen, niin eiköhän se lähetä sillä samalla, kun päättyy se harkkapeli, eli 5-1 kotiin, eli meille. Siitä on hyvä lähteä ja kyseessä on vähän niin kuin paikallispeli, kuitenkin lähimpiä joukkueita Oulasten lisäksi ja toivomme, että halli taas täyttyy mukavasti. Totta kai, että kattila täyteen vaan. Se myös sytyttää maalivahdin. Todellakin, että siinä on mahtava homma, kun yleisö on mukana koko ajan, niin syttyy aivan täysin. Näin me teemme. Kiitoksia, Tuomas. Kiitos. Ylivieskan jääkarhujen konkarimaalivahti Topi Palo. Sinä olet myöskin Kossista lähtien pelannut jääkiekkoa, harrastanut muistaakseni aivan tuolta 5-vuotiaasta lähtien. Aloititko jo silloin isän jalanjäljellä maalissa vai milloin aloitit maalivahtihommat? Kyllä ensin kenttäpelaajaksi mentiin ja siinä sitten 2-3 kautta vierähti ja sitten menin maaliin. Et ei ollut mitään se kummempaa siinä taustalla. Että. No mitkä ovat sitten maalivahdin tärkeimmät ominaisuudet? No kyllä se semmoinen rauhallisuus on ja hyvä pelisilmä ja luistelutaito on kyllä kans, että sitä tarvitaan tuossa maalivahin hommassa. Että muuten siitä ei taho tulla oikein yhtään mitään. Ja mailan käsittely on myöskin tärkeää ja näyttää Topipalolla olevaa hallinnassa myöskin pisteestä on tullut tempaistua aina syöttöpisteitä.
Joo, kyllä se mailan käsittelytaito on semmoinen kiva lisä kans siihen, että pystyy vähän pysäyttämään peliä ja syöttelemäänkin välillä, jos ei pakeilla rahkeet riitä, niin hyökkäjille kiekkoa. Pekka Palo aikanaan sanoi, että maalivahdin tärkeimpiä ominaisuuksia on ottaa kiinni tai väistä. Pitääkö tämä paikkansa? No kyllähän se tavallaan pitää paikkaansa. Itse ei ole siihen semmoiseen sanonnan kulkuun, että kaikki otetaan kiinni, mikä ei mene ohi tai maaliin. Ja se on toiminut ihan hyvin tähän asti. Että sillä ollaan jatkettu sitten siitä väistämishommista. Aivan. Jos itse puhutaan vielä tästä maalivahdin työstä, se on vaativa työ. Käsittääkseni se on jonkun verran muuttunut, ainakin torjunta-asento. Onko se parempi kuin ennen? Ainakin polvet ovat käsittääkseni tässä aika tiukilla. Joo, kyllähän se on vähän muuttunut tuolta siitä, kun itsekin aloitti, niin siinä opeteltiin luistin torjuntoja aluksi ja sen tämmöistä. Ja kyllä se tuossa sitten muuttuu aika nopeaa siihen, että vähän enemmän jään kautta ja näin, mutta kyllä se vieläkin on sitä, että pitempään kun pysyy pystyssä, niin sitä on helpompi reagoida sitten jatkokiekkoihin. Ja jokaiselle löytyy kyllä se oma tyyli, että ei sitä kannata lähteä kopioimaan keneltäkään mitään muita tyylejä, että siinä tullut käy sitä äkkiä huonosti. No sitten jos muistelemme viimeistä kotipeliä Rokia vastaan, maalivahdille asetetaan välillä aikamoiset paineet ja maalivahti joutuu olemaan paljon vartijana, eli suomeksi sanottuna joutuu pitämään joukkuetta suoranasti pystyssä. Onko tämä kuin rasittavaa? No ei se ole rasittavaa, että kyllä sitä nauttii tuommoisista hetkistä, kun siellä on oikeasti tiukka peli ja pitää ottaa ne pari haamupelastusta siihen viimeiseen erään, niin kyllä se on sen takia sitä pelataankin tuota hommaa, että siinä tulee se hyvä fiilis sitten jälkeenkin päin. No jääkarhuissa on 4 maalivahtia, mutta onko kilpailua, joka sitten piristää omaa työskentelyä tuolla maalissa? Kyllä siinä on ihan tervettä kilpailua on, ja pystytään kumminkin vielä keskenään juttelemaankin maalivahtien kanssa, että ei ole mennyt vielä niin äärimmilleen tuo homma siinä, mutta ihan terve kilpailu, niin kyllä se piristää hommassa kuin hommassa. Ja näin pitää ollakin. No sitten tulevan lauantain ottelu täällä kotihallissa Kalajakiljaksa Arenalla vastassa sinulle tuttu joukkue Raahe-kiekko. Mitkä ennakkotunnelmat siitä? No kyllä siinä on vähän ollut Raahella hankala alkukausi, että ne viime viikonloppuna sitten otti pari tuommoista reilua voittoa noista häntäpään porukoista, että kyllä siellä varmasti on, nyt on vähän kurssi nousussa ja iloisemmalla mielellä tulevat meitä haastamaan, että tiukka peli on tulossa, mutta eiköhän me sieltä pisteet napata kotia. Näin me varmasti teemme. Kiitoksia Topi. Kiitos. Ja kentän parhaana tänään kotijoukkueen maalivahti Topi Palo. Ja todellakin tuleva lauantai 12. joulukuuta kotipelinä Ylivässä jääkarut kohtaa Raahe-kiekon. Jälleen kaikki tervetuloa Kalajoki-Laakso-areenaa täyttämään ja huutoa halliin.